Oi, morjensta. Oi, kukas te olette? Astaloari. Astaloari, perkele, mitäs täällä tapahtuu tänään? Me ollaan menossa Cinemadromeen. Oi, se Vilmi-festivaali vai? Kyllä. Sulla on karamellejakin siinä. Kyllä, kaikille. Meinaat jakaa näitä pahaa aavistamattomille Cinemadrome-kävijöille vai? Kyllä, dromelaisille. Mitäs elokuvia siellä tänään oikein pyörii sitten? Mausoleum. Cemetery of Terror ja Hellraiser. Oi. Mitäs, onko sä nähnyt näistä mitään? Hellraiserin vaan. Siksi mä oonkin innoissani, kun näkee kaksi kauhuleffa, mitä ei ole ennen nähnytkään vielä kankkaalta. Ai. Mä voin sulle vakuuttaa, että sä tuut tykkään kyllä varmasti Cemetery of Terrorista ja Mausoleumista. Siellä tappajatissitkin on. Oho! Kyllä. Kuulostaa hyvältä. Hei. Moi. Cinemadromeen ollaan saavuttu. Mitä Rauli, senkin persereikä. Mitä odotat illan elokuvilta? Odotan, että illan elokuvat ovat vähintään yhtä hyviä elokuvia kuin mitä olemme katsoneet. 4 kappaletta tässä. Kyllä. Eilen ja tänään nimittäin. Tai en mä tiedä, että voiko ne ylittää, mutta sanotaan nyt näin, että odotan vähintään 5/ Sami Haavisto. Yeah. Entäs Catchmans? Joo, aika tyhjältä pöydältä. Moro. Mä katsoin silloin pari viikkoa sitten, että mitä filmejä täällä on, mutta mä en ole yhtään katsonut. Mä en tiedä oikeastaan, mä en nähnyt kumpaakaan. Niin, mitä filmejä täällä on? Hellraiseria. Se on tietysti nähty monta kertaa. Näitä kahta muuta ei ole. Niin kuin, en ole tietääkseni ainakaan nähnyt. Joo. Joo, muuta ei näitä kahdesta mitään niin ajuakaan. Hellraiser on vähän liian tuttuja. Täytyy vaan luottaa siihen, että Cinemadromen tyyppien ammattitaito, että ne on varmasti valittu viihdyttäviä elokuvia. Niin. Minä olen nähnyt nämä kaikki ja voin suositella kaikkia vilpittömästi. Noin. Ja täällähän meillä vieraileva tähti. Morjens, kukas sinä olet? J.K. Nutipää. J.K. Knutipää! Mä aina olen monta kertaa sanonut Nutipää. Mutta kahdella uulla, kahdella teellä. vaikka mitä on sanonut, mutta ei, mitäs sä odotat eniten? Kyllä nämä kaksi ensimmäistä on kyllä sellainen. Joo. Varmaankin Hellraiser on tuttu jo. Se on vähän liiankin tuttu. Joo. Siis ei siinä, että se huono filmi on. Joo, ei. Ehkä vähän niinku sillä lailla, että ehkä vähän liikaa. Joo, siis mä muistan, että liikaa. Niin mutta kyllä nämä niinku kaksi ensimmäistä, nämä on selvästi tämmöisiä niinku just nimenomaan Halloween hauskanpitoelokuvia kyllä. Että siinä mielessä on tullut oikeaan paikkaan kyllä. Kukas sieltä tulee? Astaloari. Astalo. Niin, sanon karkkikippo. Annapa sille J.K. Knuti päälle tosta niin karamellia. Ootas, mä otan kanssa jonkun. Ei vittu, tää löy... Kato. Jaha. Mä sain karkkipaperi. Vaan roskia vaan. Tää on hyvä, niin huono arvi. En mä kiitos, mä oltiin jättää. Joo, meillä on... Matti Kuusniemi on tehnyt valtavan hienon lahjan tänne. Ui. Hän paska. Se voittaa eräs henkilö. Kysytään vaikka semmoinen vaativa kysymys, kun me näytetään New York Ripperi tuossa marraskuussa. Kuka oli tämän elokuvan ohjaaja? Sieltä nousi ensimmäinen käsi. Täällä olet voittanut mahtavan hieno taulu. Huuu! Ihan hakema. Tässä lohdutuspalkintoina. Tykkäskö joku uudesta Candymanista? Muutama julkkari oli siellä. Olkaa hyvä. Mikä on sun mielestä Lucio Fulcin paras filmi? Kyllä se Pioni taitaa olla. Okei. No, se varmaan kaikki kuuluu kyllä. Ville on ihan vittu paska jätkä. No niin, hei, tänään tosiaan 3 elokuvaa. Ekana meillä oli siis Mausoleum, ja sitten oli taas toisena olla toi, sanoppa sää se. Cemetery of Terror. Kyllä, eli meksikolainen filmi. Moniko teistä on nähnyt nämä kaksi, koska kaikkihan varmasti on nähnyt Hellraiserin. Viitatkaa, jotka on nähnyt kummatkin nämä ensimmäiset. Ei sieltä kukaan ei edes ole toisen, nähnyt. Edes toisen, edes Mausoleum. Ei kovimman, joo. No niin, hei, tämähän näyttää ihan mahtavalta, koska nämä on hyviä kummatkin. No niin, sitten me aletaan katsoa leffaa. Vielä mainostan, että näitä X-rated näköispainoksia on mulla muutama kappale myynnissä. Voi leffataululla tulla nykin hihasta, niin jos kiinnostaa. Right. Yes. Enjoy. Ah! Ah! Tervetuloa Kauhukalenteriin viimeistä kertaa. Viimeisessä jaksossa meillä tänään on aiheena Cinemadrome. Eli tamperelainen elokuvafestivaali Cinemadromessa vietettiin Halloweenia. Tänä viikonloppuna, kun minä tätä nauhoitan, ja 3 elokuvaa oli siellä esitettävänä. Ja minulla on tässä
Raato Rauli on mukana kertomassa näistä elokuvista. Tervetuloa ohjelmaan, Raato. Kiitos, kiitos, kiitos. Raato Rauli, tervetuloa. Morjesta. Eli todellakin, niin ensimmäisenä me katsoimme tämmöisen elokuvan kuin Mausoleuma. Ja tää on vuodelta 82. Joo, 82, ja sen on ohjannut semmoinen äijä kuin Michael Dugan, ja ehkä tärkeimpänä tästä on mainittava, että tähän on tehnyt erikoistehosteet semmoinen äijä nimeltä John Carl Beekler. Tiedätkö, Rauli, kuka on John Carl Beekler? Hirveen tuttu nimi, mutta nyt ei kyllä pysty muistamaan, että mistä helvetistä mä tämän jatkan. Tai mistä mun pitäisi tietää? Se on siis tietysti niin erikoistehoste, maskeeraaja, erikoisäijä. Ei niin kuulosi kuin Tom Savini, mutta hän on ohjannut erään Friday the 13th elokuva. Okei. Okay. Eli Friday the 13th Part 7 ohjasi tämän. Eli okay. Tämähän on tämä paha maini, kuuluisin siitä, että sitähän leikattiin ihan vitusti MPAA-toimesta. Kun John Carl Beekler vähän innostui sitten tähän gore-volyymiä pistää niin kuin vähän isommalle kuin mitä sarjassa oli yleensä totuttu näkemään. Okei, okei. Okay. Mutta Mausoleum kertoo tämmöistä muijasta, joka on tämmönen vähän niinku tämmönen trophy wife, tämmönen niinku koti ei oo äiti vaan niinku kotivaimo, mikä kotirouva mikä asustelee tässä hienossa kartanossa sitten, ja sen rikkaan miehen joo. kartanossa, ja se ei ilmeisesti tee mitään töitä, se vaan on, se käy jossain ja sitten se tulee kotiin vähän nussimaan vaimonsa sitten tai jotain, ja siellä se sitten päivät viettää, ja tässä on se twisti, että hänellä on tämmönen suvun kirous sitten, että mä en muista, oliko se sillä lailla, että 10 vuoden välein, kun se, mitä on sen äitin kuolemassa tai jotain, niin sitten tää henki manaa sitten tämän naisen ja kauheuksia alkaa tapahtua. Eli tääkin on siis hyvin simppeli kauhujuoni, niin vähän niinku tämmönen ehkä manaaja tyyppinen, tiedätkö, paitsi että tää on aikuinen nainen, joka sitten, sen silmät alkaa hohkaa semmoista vihreitä valoa ja sitten kauheaksi polterkeista asioita tapahtuu ja yleensä joku sieltä kuolee sitten jo. Joo. Tämähän oli ensimmäinen kerta, kun mä näin tämän leffan, ja siis mä nautin tästä, vielä ei mene leffaan, vaan siis nimenomaan tästä tyylistä, miten mä katson, tai tykkään itse katsoa elokuvia Cinemadromessa. Mä ostan kaikki liput, ja mä en välttämättä ota mitään selkoa niistä elokuvista, mä menen täysin takki auki, ja on silleen niin kuin, että Mausoleum, okei, mulla on jonkunnäköinen mielikuva. Tää saattaa olla jotain mustavalkoista, venäläistä kauhua vuodelta, joku 50 jotain. Tai sitten tämä saattaa olla jotain vaikka kasarilta. Kasari. Ja noni, yllätyin. Mä yllätyin esimerkiksi se, että hei, tässä on värit. Tää on jenkkileffa. Mun mielestä tää on niinku hieno tapa käydä katsoa Cinemadromessa kyllä leffoja. No niin, mutta mitä sä tykkäsit sitten? Ai leffasta. Mä oon sitä mieltä, että ei toi hirveän hyvä ollut. Siis sillä tavalla, että tää oli hupsu ja hölmö. Kyllä, ja se, ilman että, muuta. Se, että mä nautin kyllä näistä kalkkuna-arvoista erittäin paljon. Ja mun mielestä niinku, vaikka tää diskokohtaus oli silleen, voi vittu oikeesti, nyt alkaa menee tanssimaan vielä. Ja se tanssi, ja sitten äijä tuijottaa koko ajan sen mimmin tissejä, mikä oli. Ei, kato mihin tuo kyllä koko ajan tuijottaa. Sitten tulee se vanhempi äijä tai se valkopartainen, niin tulee vaan niinku, mä edun vittua ja repimään sitä muijaa ja sitten siellä ulkona vittu kännissä pyörii. Niin. Mitä vittua? Niin mikälainen douchebag tää ei? Joo, ja miten tää liittyy niinku vittu mihinkään? No, mutta sehän onkin sitten periaatteessa se ensimmäinen uhri. Siis jos ei sitä lasketa sitä ensimmäinen introsta tapahtuva, se yhden puken päälle. Niin se. Se pää räjähtää ilman syytä hautausmaalla, sen takaraivo lähtee irti. Mikä oli ihan hienosti tehty kyllä. Joo, siis mut mun mielestä näitä kalkkuna-arvoja oli aavistuksen liian vähän, ja etenkin sitten, kun tässä oli niitä erikoistehostekohtauksia, jotka oli tosi hyvin tehty, niin se oli vähän, tiedätkö, silleen, että tää on muuten vähän tyhmä ja silleen niinku koominen elokuva, mutta sitten kun mennään näihin erikoistehostejuttuihin ja tämmöiseen kauhuun niin kun siinä lopussa, niin se on vähän liian laadukas. Ja etenkin kun se on niin kun siinä lopussa hyvin valloillaan tämä hyvä osuus tai näin, niin se menee vähän väärin. Tämä on siinä mielessä epätasainen. Mä olisin toivonut enemmän niitä kalkkuna-arvoja. Tässä on ollut piirun verran paskempi elokuva, että olisi ollut viihdyttävämpi. Joo, siis mä ihan hyvin ymmärrän tämän. I subscribe to your opinion kyllä. Että niin kuin, siis, just näin, että niin kuin, ehkä niin kuin liian hyvin tehty, että ollakseen niin kuin sellainen hauska elokuva, hauska roska elokuva kuitenkin. Että oli vähän koska tämä muuten on niin. Semmoinen.
Ja siis ne kohtaukset, kun ei tapahdu mitään, tiedätkö poltergeist homma, se oli muuten by the way tosi hauska myös se, kun se oli se meksikolainen talonmies siellä hakka sitä pölkkyä ja tällä, ja sitten se viettelee sen siellä sitten tämä Bobby Breeze, tämä pääosan esittäjä, mikä on muuten oikein kaunis nainen kyllä. Kyllä joo, siis, siis tässä tämä pääosan esittäjä, tämä nainen oli kyllä erittäin niin kuin, miten tämä nyt sanoisi, silleen näyttävä nainen ja tota, tässä elokuvassa käytettiin häpeilemättä hyväksi tätä hänen avujaan. Eli toisin sanottuna siis niin kuin, ei voi sanoa, että tässä elokuvassa on paljon tissejä, koska tässä näytetään vain ja ainoastaan tämän yhden naisen tissit, mutta niitä näytetään senkin edestä. Kyllä. Ja mielestäni tämä nainen on erittäin kaunis, hänellä on erittäin hyvät tissit ja, ja tota, niitä on ilo katsella ja tässä elokuvassa siis häpeilemättä, niin kuin, no niin, tissikohtaus, niin, sitä tuon koko ajan kyllä. Tähän. Niin kuin. Mutta sitä mä just, että niin kuin tämän ulkopuolella, periaatteessa aina kun Bobby Breeze ei ole ruudulla, niin periaatteessa vähän niin kuin filmi aina pysähtyy, tiedätkö? Kun se on se perhe joku lääkäri ja sitten se keskustelee toisen psykiatrin, ne vähän liian pitkiä siis, ja niin kuin jotenkin tuntuu tylsältä verrattuna siihen muuhun sisältöön, mitä tässä on. Just, ja itse asiassa muuten tästä hupsuudesta, niin siis tää tota, niin musta talouden hoitaja. Joo, I'm getting the fuck out of here! What the fuck is going on here? Joo, kun se näkee, what the fuck? Se näkee sen kummitu. Tai poltergeist sen demonin siellä, se oli laukku jo pakattu, ja se oli mitä yllättävää. Ja se tikkaa pois, se oli hauska, se oli tosi hauska. Ja siis niin kuin se yllättävää, siis sillä lailla, että et sä yleensä tämän tyylisen elokuvassa oleta, että joku vaan lähtee menee. Kyllä vaan, että se kuolee niin, sitten. Se vaan niin kuin, okei, I'm getting the fuck out of here. Se oli helvetin hauska. Tätä enemmän ja vähemmän sitä hyvin tehtyä monsterimaskia ja koko pukua näin. Okei, paljon sanot tähtiä. 2 tähteä. Mulla toi 2 tähteä. Joo. 2 tähteä kahdesta syystä. Joo. Joo, mä tiedän ehkä ne syyt, mitkä ne on. Ja hei, täytyy muuten sanoa, että Bobby Breezen nämä uskomattoman hienot tissit myös muuttuu monsteritissit lopussa. Että niinku, ne tulee sitten suut molempiin tissiin. Että se on uskomattoman hienot tehosteet kyllä tässä. Mä antaisin tähteä kyllä ihan solid 3 tähteä. Ja nämä on roskafilmitähdet kyllä. Että niinku, ihan ok roskafilmi. Ei mikään niinku genrinsä paras, eikä mitään, mitenkään kauhean ikimuistettava. Mutta kun sä meet katsoa tätä niinku tämmöiseen Cinemadrome-tyyliseen festivaalin aivan taatusti. Kyllä se nautinto on taattu, jos yleisö on vielä sillain mukana, niin kuin eilen oli. Kyllä, joo, siis no ehkä toi 2 tähteä on vähän liian niin kuin alakanttiin, mutta toisaalta tää ei ollut niin kuin riittävän roskaisa, tiedätkö, että mä katsoisin tää uudestaan. Että, mutta siis kerran katsottava ehdottomasti. No niin, moro. Moro. Mitäs Mausoleum? Kyllä mä antaisin 3,5 tähteä. 3,5? Kyllä mä antaisin 3,5 tähteä. Joo, okei. Okay, no, tissejä oli ainakin riittävästi. Siinä on erittäin hyvät tissit ja demonitissit. Verihommat oli hyvät. Mutta kyllä mä sanoisin, että kyllä Ari varmaan olisi parempi tuota niin maskeeraamaan. Joo. Oh. Mä sanoin, että kyllä Ari olisi tehnyt paremmin. Mitäs Mats? Tykkäsitkö Mats elokuva? 5/5. Joo, ihan siis perustelis vähän, että... Siis mitä 2 vuoteen, no 1,5 vuoteen niin kuin ensimmäinen Cinemadrome tällä niin kuin kunnon fiiliksellä ja siis mä tykkäsin tosi paljon niin kuin tästä kokemuksesta kokonaisuutena ja siis niin paljon kuin haluaisinkin niin kuin yksityiskohtia tästä elokuvasta niin kuin kertoa, niin täytyy sanoa, että sovinnaisuuden ja ehkä spoilaamisen varjolla niin en viitti kertoa, mutta paljon siinä oli tosi mehukkaita hyviä juttuja. Ja Karo oli sen kesällä jo katsoa. Kesällä se ei, joo, mä jätin nyt väliin, mutta aika paska. Eli 4/5. Joo. Sitten alkoikin tämä tämmönen meksikolainen kauhuelokuva Cemetery del Terror, eli Cemetery of Terror. Eli tässähän on varsin vinkkejä juoni se, että tota, on Halloween ilta, eli tää sopii oikein hyvin Halloweeniin. Eli Halloween iltana ja sitten tämmönen porukka, niin kun ne päättää sitten tehdä tämmösen prankin, että ne pölliin poliisilaitokselta jonkun ruumiin. Ja ne sattuu juuri ottaa sen
jonkun hullun murhaajan ruumiin, mitä tää tohtori tulee varoittelemaan, että vittu, mulla on oikeuden päätässä, tää pitää niinku polttaa nyt välittömästi keskellä yötä, koska mä en tiedä selittääkö sitä mitenkään, että siitä, tää saattaa herätä eloon tai jotain, että niinku, tää pitää välittömästi hävittää tää ruumi. Totta kai sitten nämä pojan koltiaiset ja tytön tyltiäiset sitten päättävät napata juuri tämän ruumiin sitten ja vie sen hautuu maalle, jossa sitten herää eloon. Joo, ja siis tässähän on niinku se, että ne on löytänyt sen kirjan, sieltä autiotalosta, minne ne murtautuu. Mm. Ja siinä itse asiassa kirjassa lukee vielä sen äijän nimi. Siis se oli joku Devlon tai joku tämmönen näin. Siinä luki niinku siinä, sen nimi siinä kirjassa. Se oli vähän niin kuin, että onko tämä joku niinku musta raamattu. Ja sitten se äijän nimi on se sama. What the fuck? Se on tosi confusing. Mutta niin kuin Ruben Caliendo Jr., joka tämän on ohjannut sitten, niin tämä ei ole kyllä tunnettu tämmöisestä niin kuin koherentista narratiivistaan kyllä niin kuin näissä elokuvissa. Elokuvissa, ja sitten kun ne on siellä, tosiaan ne on siellä hautuumaalla autiossa talossa, ja sieltä löytyy tämä musta raamattu, ne manaa sieltä sitten tämä murhaaja eloo, ja muitakin ruumiita herää sitten eloo. Ja samaan aikaan sinne on myös tämmöisiä lapsia eksynyt tänne hautuumaalle ilman mitään syytä. Ne muuten vaan niinku liftaa hautausmaalle keskellä yötä. Koska ne haluaa mennä hautausmaalle. Niin, seikkailee sinne. No mitäpä muutakaan tuommoinen noin 10-vuotias lapsi tekisi. Halloween yönä. Joo. Ja sitten tässä on myös tämä Hugo Stiglitzin näyttelemä tohtori, joku oikeustieteen. Joku semmoinen. On ikään kuin tämän elokuvan päähenkilö, mutta sillä on helvetin vähän tekemistä koko elokuvassa. Siis käytännössä se ajelee autolla ympäriinsä. Joo, siis tässä leffassa on varmaan joku 45 minuuttia ennen sitä niin kuin loppuratkaisua, loppukähyä, niin aina tietyn väliajan niin kuin palataan tähän hahmoon muistuttamaan katsojille, että hei, tämäkin on vielä täällä. Niin näytetään 20 sekuntia, kun se ajaa autoon, se ei tee mitään muuta. Mutta lopussa sitten onneksi löytää paikalle sinne hautuumaalle ja pääsee vähän sitten actioniin keskelle, kun zombit nousee. Ja nyt siis päästään tähän oikeastaan tämän elokuvan suurimpaan miinokseen. Tämä on aika pitkäveteinen ennen tätä loppukähyä. Siis kun mikään tässä ei indikoi mitään tulevasta. Että siis tämä kestää tosi kauan käynnistyä tämä leffa. Ja etenkin just kun nämä nuoret, tässä käsitellään niitä nuoria sille, hei, mennään jetset-bileisiin. Sitten kun niinku, jetset-bileet, nämä jätkät huijaakin niitä muijia. Sitten ne meneekin sinne autiotaloon, niitä muijia vituttaa. Ne äijät yrittää saada piparia ja sitten ne muijat on sille, ei vittu, teille ei kyllä heru mitään. Tätä on ihan vitun kauan, siis semmoista teinidraamaa, mikä niinku ja varsin huonoa sellaista. Kyllä, juurikin näin. Ja siis semmoista niinku huonolla tavalla huonoa, ei se niinku on hassua eikä mitään, vaan siis se on niinku ajan haaskausta, että päästään siihen loppukähyyn, että meillä on niinku 90 minuutin filmi sitten. Kyllä. Mutta itse asiassa loppurähinnät on ihan viihdyttävä, hyvin tehtyjä näitä zombia ja siinä tapahtuu paljon kyllä. Ja mun mielestä oli hauskaa, että kun näitä zombeja tulee sieltä maasta, niin siinä on niinku ilmeisesti ei kuvamateriaalia ole ollut riittävästi, että tunnistaa sille, että hei, toi hahmo nousi jo kolme, tää oli jo kolmas kerta, kun se nousee, ja tää toinen tyyppi, tääkin oli jo kolmas kerta. Aina vähän eri kuvakulma tai kuvakoko, niin aina sama tyyppi tulee sieltä. Kyllä, todellakin. Tehosteita oli jonkun verran ja oli ihan hyviä, onnistuneita. Siis herranjumala, tässä oli tehosteet oli niinku täällä, kun muu leffa on täällä. Siis ne oli aivan liian hyviä tähän elokuvaan. Niin, tässäkin on vähän sama juttu kuin mausoleumissa sitten, että joo. Mutta joo, siis ei vituta, että sen näki itse asiassa toinen kerta, kun mä oon nähnyt ton. Itse asiassa molemmat on toista kertaa. Tämä oli todennäköisesti ensimmäinen meksikolainen kauhuelokuva, jonka mä näin. No, varmaan monelle oli Cinemadromen katsojista kyllä. Ja, tälle mä annan 2 tähteä kyllä, koska niin, se on niin lahaava se alku siinä ja niin se on basic juttu, että jos ne olisi jotenkin saanut ujutettua vähän sitä, tasoitettua sitä actionin määrää niin keskellekin sitä filmiä, niin, ja sitten ehkä niin näitä, just näitä lasten osuutta olisi pitänyt pienentää tässä kyllä. Niin joo, ehdottomasti. Siis se lasten osuus taisi olla vaan sen takia, että nämä aikuiset taas saadaan sitten, tiedätkö, hätääntymään ja saadaan tämä Hugo Stiglitz sinne paikalle tai jotain, siis ihan, no joo, okei. Okay. Okei, siis mun on kyllä nostettava mausoleumiin arvosanaa sen takia, koska... Saat sille 3 joo, tälle. Joo, siis ei kun, mä annan tälle... Ehkä mä annan tälle 2 just, koska mä mietin, että olisiko 1.5... No ehkä mä annan tälle 1.5, koska tää ei oo kuitenkaan niinku esimerkiksi yhtä kivuliasta katsottavaa kuin se
yksi leffa tässä joskus pari vuotta sitten, mikä mä en nyt muista mikä se oli Cinemadromeissa, mutta herra jumala, se oli pitkäveteinen, missä tuntui siltä, että niin kuin on vaan kuvattu niin saatanan kauan kuin mahdollista, ei mitään leikattu, siis mistä puuttu kaikki lähikuvat, että se oli vaan niin kuin, tiedätkö, yksi tota, niin pitkä kuva siinä. Se oli se joku nainen, joka yritti jotain. Anyway, hyvä leffa oli, mutta tota, mut sanotaan näin, että ehkä 1,5, heikko 2 ja mausoleumille 3. No niin. Ehkä tää on nyt niin kuin, ehkä mausoleum okay. Ansaitsee sen kommos. Ei todellakaan hyvä elokuva, en todellakaan hajo vittu kattoo uudestaan, en ikinä. Jos joku tulee, hei katsotaanko Cemetery of Terror, niin ei, en halua. Mä oon sen kerran nähnyt. Ja siis mun mielestä esimerkiksi vittu se äijä, mitä ne manaa sieltä. Siis ihan, se oli vittu kummallinen parta, siis semmonen juoppo. Niin, siis semmonen juoppo, Spuken näköinen äijä, tiiäks? Se on niinku semmonen ihan random hahmo. Ja se on niinku tää elokuvan niinku se ultimate tappaja niinku sitten, mutta niinku mä en niinku hetkeäkään uskon, että tää on niinku mitenkään uhkava äijä. Niin, siis tiedätkö niinku... Ei jumalauta, siis se oli semmonen niinku meksikolainen joulupukki melkein, vittu, mikä niinku siellä pyörii, että ei se... Tuossa on vähän kaikki, tosi moni asia oli niinku tehty huonoja päätöksiä. Ei välttämättä se, että asia on tehty huonosti, vaan se niinku lähtökohtaisesti päätös tehdä tämmönen ratkaisu on ollut huono. Joo. 1,5 tähteä. No niin. Sitten oli taas tauko ja taas käytiin vähän ravintolan puolella. Jollahan kun meni ja että me ei saada kanava kuviin, niin mä tuun korvaan. Mä tuun sitä korvaavaksi sitten siihen. Minkälaista toi noita korvaavaksi? Pitäisikö sitten pitää vaihtaa kyllä nimiä? Mikähän se nimi sitten olisi? Hikiset, maajussit kautta leffaneetit. Sä voit ottaa mun porno-aliaksen käyttöön. Elikkä se on porno-alias? Joo. Mr. Small Dick. Se on mun toinen nimi ja mun äidin toi tyttönimi. Arvaa mikä se on. No. Göran Bärn. No joo. That's the gayest name I've ever heard. Mitä tykkäsit, Karo, edellisestä elokuvasta? Ruben Gallego Jr. elokuvasta Cemetery of Terror. Tykkäsin mä siitä siis noin niinku visuaalisesti aika paljon. Siinä oli hyvää korea. Ja mä just puhuin tuossa pihalla jätkille, että se olisi riittänyt. Tää leffan niinku ansiot koren ja valaistuksen ja lavastuksen saralla olisi riittänyt 15-vuotiaalle Karolle. Ihan hienosti. Olisi tullut 3 tähteä, että nujahtaa, mutta niinku, nyt tulee 1 tähti, koska on niinku loppu. Pilataan täysin sillä, että siihen yhtäkkiä ujutetaan tämmönen täysin niin kuin yöstä tämmönen lapsilauma, siis alaikäisiä lapsia. Ja tunnelma lässähtää, kaikki, jotka voidaan listiä leffan aikana, on listitty ja ajat sitten, mitään ei enää tapahdu. Ja niin kuin siinä vaiheessa meikäläinen lähtee kuselle ja kaljaa. Entäs Juho? Ja Julius. Niin, anteeksi Julius. Niin. No, mielenkiintoinen, jos siinä oli mukana lapsia ja zombeja ja poliiseja ja teisejä, että siinä oli sellainen sekasoppa, että ei mennyt liikaa kaavojen mukaan, vaan sellainen all-in kokoomalla kostuu. No, antaisitko tähtiä paljon? No, tietyllä tavalla tietyssä fiiliksessä silleen tänään 4/5 silleen kokemuksena. Okay. All right. Missä JK? 4 tähteä. 4 tähteä? 4 tähteä. Mä viihdyin tämän kanssa. Te olette, niinku, te olette 4 tähden miehiä, kyllä kummatkin. Että... Ja perinteiseen meksikolaiseen ekfoitaatio-kauhuelokuvatyyliin, niin elokuvalla kestää tunti käynnistyä ja viimeiset 1,5 tuntia tapahtuu jotain. Ja tässäkin elokuvassa se oli vesitetty ihan täysin sillä, että se oli tämmönen tosiaan Richard Donner-tyylinen lapsiseikkailu sitten se loppu. Vähän niin kuin Goonies, mutta Goonies, zombeilla. Joo, tuli kans mieleen Goonies. Joo, ja siis, mutta ei mitään niin pahaa, etteikö jotakin hyvääkin. Siis tehosteista plussa. Joo. Helvetin hyvät koreatehosteet. Mitä antaisit tähtiä tälle? Sen 2/5. Okei. Okay. 2/5. Kiitoksia Jere ja kiitoksia JK Knyttipää. Yeah. Hieno elokuva, siis niinku kevyesti paras, niinku tänään, oikeasti hyvä elokuva tämän illan sadosta kyllä, ja tota, no niin, hyvin tehty ja hämmästyttävää, kuinka Clive Barker niinku on ekana debyytti ohjauksenaan onnistunut noin hyvin.
Eli kyseessähän on tämä klassinen tarina siitä, että on tämmöinen Rubikin kuutio sitten, mikä kun sen avaa, niin from hell. Helvetistä tulee Pinhead, joka tappaa sut raasti. Ja sitten on tämä äijä, mikä on avannut sen siellä talon ullakolla sitten, ja se on tapettu sinne, niin jostain syystä sitten, kun tämä pariskunta muuttaa sinne, ja sitten tulee haveri, ja sieltä verta tippuu siihen, tiedätkö, lattialaudoille sinne, niin sitten se alkaa se Frank kasvaa uudestaan sitä verestä. Siis tosi uniikki juoni. Tämä ei muistuta mun mielestä mitään muuta elokuvaa tässä. Ja siitä sitten päästään, niin kun tässä tarvii lisää vertaa, ja vähän tämmöinen Dracula-homma on vähän aikaa, mutta sitten tulee nämä Xenobiitit sitten, ja itse asiassa sitä loppua nyt ei katsottu, mutta niin kun se on kuitenkin tuoreessa muistissa näin, ja yllättävän groteski elokuva, verinen elokuva, hyvät tehosteet, ja onko se Bob Keane on tehnyt nämä tehosteet, mikä on paljon muihinkin, mun mielestä kakkoseen, Hellraiser kakkoseen tehnyt, ja muihinkin näihin brittiläisiin kauhufilmeihin tehnyt. Hyvä musiikki, mä en nyt just muista mikä se musiikin tekijä, mutta tosi ikoninen tää teme-musiikki. Se vähän tulee mieleen ehkä toi Candymanin teemamusiikki tosta, että niinku, vähän saman tyylistä, se on tämmöinen mahtipontisuutta on kummassakin, kyllä. Oikein hyvä kauhuklassikko ja ihan koska tahansa annan 4 tähteä tälle kyllä. Ei nyt mun suosikki näistä te-elokuvista kyllä, että kyllä mun mielestä esimerkiksi Dawn of the Dead on parempi, Evil Dead on parempi, niin, mutta tota noin niin... Tämä on tosi solid kauhuelokuva ja siis kevyesti Hellraisesti paras elokuva kyllä. Jatko-osat kyllä niin kuin huononee jatkuvasti kyllä niin kuin mitä enemmän niitä tulee kyllä. Joo, siis itse asiassa, niin kuin, no mä en nyt käynyt katsomassa ja mulla on tosiaan melkein 10 vuotta aikaa tästä. Ja Hellraiser, niin kuin, siis mä oon nähnyt sen pari kertaa aikaisemmin, että mulle se ei ole sillä tavalla, tiedätkö, niin kuin läpikotaisin tuttu elokuva. Mä oon nähnyt 3 ensimmäistä Hellraiseria ja mä muistan kyllä sen, että toi on ainoa hyvä niistä, niin kun, että siis jatko-osat, ehkä 2 oli vielä sille, se on, että sen se on, vielä kattoo. Se menettelee. Siis se on... 3 oli jo semmonen, niin kun, että okei, tää nyt... Jatko-osa niin on ehkä vähän laajemmalla skaalalla se, mitä 1:ssä tapahtui, ja siinä on vielä enemmän vedetty niin kun överimmäksi nämä efektit kyllä. Oliko 3:ssa se missä, vai oliko se jo tässä, kun se on jossain niin kun, siis se... Rubikin kuutio, niin siis jossain arabimaassa tai Lähi-idässä. Se on tässä ihan alussa. Se oli tässä, se alkaa, joo. Se alkaa periaatteessa sieltä. Joo, okei, okei, okei. Let is your pleasure. Joo. mutta siis mä dikkaan tosi paljon Hellraiserissä niistä ensinnäkin xenobiiteistä, jos mun mielestä se on joku Pinhead. Siis se on ihan, se on niin, kuin niin ikoninen se kauhuhahmo. Yhtä ikoninen kuin Freddy tai Jason. Niin, mä oon täysin samaa mieltä. Ja sitten, siis eikä ne muutkaan ole niin kuin huonoja designeja, ei todellakaan. Ja mä tykkään siitä ajatuksesta, kun siinä on just näitä ketjuja tulee ja repiä. Niin kuin, semmoista, tässä on todellakin vähän semmoista helvetillistä jotain, niin kuin siis... painajaismaista. Mä tykkään siitä, mutta siis elokuvana mä en ole mikään suuri fani, tietkö silleen, että vittu, tää on upea, vaan se, että tässä on hienoja juttuja ja no, siis näin. Mä mutta... sanon, että tää ei ole niinku kauhuelokuva perinteisessä merkitys. Tääkin on ehkä, kuten kaikki Clive Barkerin filmit, semmonen niinku groteski fantasia-elokuva. Kauhuelementtejä sisältävä musta kauhu, siis fantasia-elokuva kyllä. Että niin kuin, ei tässä nyt varsinaisesti ole mitään kauheita scareja sinänsä, mutta niin kyllä. Ilman muuta siis Halloween aikaan tämä on kyllä ihan hyvää katsottavaa, koska nämä maskeerausefektit ja kaikki tämmöinen helvetillisyys ja saatanallisuus, niin kuten tässä pääkalosta nähdään, niin ne ovat tänä vuoden aikana läsnä kyllä. 4 tähteä Hellraiserille tulee tällä kertaa ja mun mielestä niin kuin 4 tähteä kyllä koko tapahtumallekin kyllä. Että vaikka nyt oli lyhyt yksi ilta vaan ja sitten tulee marraskuun 12-13 päivä jatketaan taas sitten Cinemadromin merkeissä. 2-päiväisessä. 2 päivää Cinemadrome. Siis Hellraiserille mä en anna nyt mitään tähtiä, koska mun pitäisi katsoa se oikeasti uudestaan ja mä todellakin haluan kyllä katsoa tämän uudestaan. Mutta siis Cinemadromin tapahtuma, niin... siis mä oon Dromessa käynyt, muistaakseni mä oon ensimmäisessä Dromessa käynyt, joitakin on jäänyt kyllä vuosien varrella välistä, mutta mä oon tosi monessa käynyt. Mutta tää oli mun mielestä ensimmäinen kerta, kun mä käyn Cinemadrome Halloween spesiaalissa. Näitä Halloween spesiaaleja on järkätty. En muista vuotta, on niitä monta vuotta ollut. Joo, monta vuotta, mutta ei ihan alusta ei asti. Alusta. Siis ehkä sanotaan, että vaikka 7 vuotta. Joo, joo, varmaan aika. Mun mielestä mä en oo kertaakaan käynyt, tää oli ensimmäinen kerta. Koska yleensä, mun muistaakseni yleensä on ollut niin, että tää Halloween special menee päällekkäin Night Visionsin, siis syksyn Night Visionsin kanssa, muistelen näin, niin sen takia mä oon niin kuin jäänyt Helsinkiin kattelemaan leffoja. Mutta siis, no, tämä Halloween ei millään tavalla eronnut muistakaan Cinemadrome-tapahtumista, että, ja mielestäni Cinemadrome on kyllä ehkäpä Suomen paras elokuvafestivaali, että niin mä tykkään kyllä fiiliksestä ja no, harmittaa tietenkin, että
anna tälle 4 tähteä, koska oli vain yksi päivä. Niin. Kyllä tää olisi vaatinut. Mä olisin kaivannut sen toisen päivän. Siis mun mielestä Dromessa on kiva käydä silleen ne 2 päivää. Joo. Mä tykkään siitä. No, you shall have it. Siis niin. 12-13 marraskuuta sitten seuraavat dromat ja tote. Tosiaan tää päättää nyt mun Halloween kalenterin. Kiitoksia todella paljon kaikista teidän katseluista. Olette katsellut ja kommentoinut näitä videoita. Tää on vähän kuluttavaa tehdä tällään 20 plus video. Niin vittu, mä en tajua sua niin oikeesti. Ei, sun pitää tehdä 40 videoa. Joo, se ensi vuonna sitten. Ensi Halloweeniksi sitten. Tosiaan niin kun tää päättää sen, ja nyt se riittää kyllä vähäksi aikaa kauhufilmeistä, kyllä tällä pojalla tietysti tänään on sitten vielä kauhubileet tuossa illalla, että tulkaa sinne sitten katsomaan, vähän maskeerataan ja oi, mitä kaikkea siellä. Viina! En nyt tiedä siitä sitten, mutta ehkä jotain keksitään siellä sitten jotain, joo. No, ei mitään, hei, kiitoksia sinulle ja todellakin nähdään sitten illemmalla. Ja vaikka mä nyt tässä annoin ehkä näille leffoille jotain 1.5 tähteä tai 2 tai 3 tai näin, se voi ehkä jostain kuulostaa siellä kameran toisella puolella, että no, eihän tohon tapahtumaan kannata lähteä, koska ihan paskoja leffoja katsotaan. Mutta hei, se kuuluu muuten asiaan. Eli siis mun mielestä, mitä mä rakastan Dromessa on kaikista eniten se, mä näen elokuvia, joita mä en muuten katsoisi tai näkisi. Niin siis se, että ei Cinema Drome ole tapahtuma, mihin tullaan katsomaan mitään upeita arthouse-elokuvia, vaan sinne tullaan laajentamaan omaa elokuvatietämystä. Ja jos sun mielestä tää on huono asia, niin sä et oo vittu riittävän hikinen leffanörtti. Niin!